Niin sä olit kiinnostunut tästä vai? No, sehän on ihan mun oma luomukseni. Eli se on nimeltään Tertun tervetuloa tupaan torttu. Ja sehän on saanut nimensä siitä, että tänne tupaan on kaikki aina tervetulleita. Samalla tavoin kun talo rakennetaan kivijalan päälle, niin torttu saa sen oman voimansa, ne juurensa ja sen voiman, mistä hän elää, niin siitä pohjasta. No, keskiosa eli marjaosa on sitten ihan puhdasta rakkautta ja sitä puhdasta rakkauden jakoa siinä marjan syvimmässä muodossa, eli tuoreudessa. Sitten tämä viimeinen kerrostuma, niin tämä on sitten tämä Tertun tervetuloa tupaan tortun tavallaan se kirsikka siinä kakun päällä. Näistä kolmesta kerroksesta koostuu tämä Tertun tervetuloa tupaan torttu. Ja se on ollut hirvittävän suosittu, ihan sukseen tässä kesän aikana ja saanut paljon hyvää palautetta. Ja sen voi kruunata sitten tietenkin ihan tällä Gevranse vaniljakastikkeella. Elikkä näin. Ja. Kyllä, joo. Kyllä mä olen siitä ylpeä.